Tero ja Satu tässä, moi. Me Teron kanssa testattiin aikoinaan museokortin käyttökokemusta. Nyt sieltä on tullut viesti, että pitäisi ladata uusi versio. Katsotaan, miten se menee. No niin, lataa uusi museokortti. Mennään, seurataan linkkiä. Hyväksytään. Joo, vanha ei enää toimi, uusi tarvitaan. Ohjeet, mä nyt sekunniksi pysähdyn tähän. Lataa, kirjaudu, poista vanha. Eli nyt mun pitää mennä ihan tonne, mistä mä sovelluksia lataan. Tästäkö ei ole mitään valmista vinkkiä sinne? Tuolla, tätä mä kaipas. Eli mä oon Google Play. No niin, kiitos. Sitten asenna. Avataan. Uusi logo kiiltää. No niin, sitten. Joo. Joo. Eli nyt mulla on voimassa oleva kortti, niin mä pääsen varmaan sisään kirjautumalla. Mä ennakoinkin, että tässä varmasti tulee jossain vaiheessa salasanan kysyminen vastaan, niin sen mä tsekkasin etukäteen, että mikä mun tänne museokortin palvelun salasana on. Noin, eli mä muistin sen mun salasanan, niin päästiin tästä. Jaha. No se saattoi johtua käyttäjästä, tarkistetaan. Ja. Joten mennään tätä perinteistä. Jaha, eikös ne on nyt sitten, se meni kolmannella täppäyksellä vasta. No niin, ja käydään nyt tämä salasanan palautusprosessi läpi. Joo, no se on sähköpostissa. Mä käyn katsomaan mun sähköpostista. Sanoin, niin sain nyt sähköpostiin tämän kauniin nollauslinkin. Ja joo, jees. No niin, sitten keksitään uusi salasana. Hyväksyikö se sen? Sitten ei oikein tullut selkeää palautetta, että mitä tapahtui. Ja missä se on nyt se mun prosessi? No niin, eli löysin sitten toiselta välilehdeltä tämän ikkunan, josta pääsen takaisin sisäänkirjautumiseen. Tai niin, luulin. Jes, no kyllä tästä pääsee kirjautua sisään. Mä toivon, että mä oon edelleen... Onks mulla niinku edelleen menossa se asennus? Ja minkä salasanan se nyt muisti? Ehkä sieltä jonkun historiasta sen, no. Okay. Hei. Mutta... Nyt mä oon taas niinku, missä se mun uusi tota noin, niin... Tää on niinku se niiden web-sivu. Mitä sille mun uudelle sovellukselle tapahtui? Onko se nyt tuolla mun sovelluksissa? No niin, eli kun rupesin kännykästä hakemaan, että missä se asentamani sovellus on, niin tännehän se on nyt tullut. Ja ohjeessa taidettiin sanoa, että se vanha pitää poistaa. Eli tää pitää tehdä tälle vanhalle. Se on poistettu. Ja nyt mä etin sen uuden täältä. Tuolla se on. Avattuani niin sen uuden sovelluksen, se muistaa, että olemme jääneet tähän tilanteeseen. No niin, eli tähän nyt mä oon syöttänyt sen muuttamani salasanan ja katsotaan päästäänkö se sisään. Eli okei, nyt mä oon päässyt sisään siihen uuteen sovellukseen.
Se näyttää nykyisin tältä. Eli onko se käyttökin vähän muuttunut? Nyt mä näytän tän sinne kassalle. Ja ne skannaa jotain. Aikaisemminhan niillä oli kassalla aina se QR-koodi, jonka siltä tämä... Siltä se vaikuttaa. Joo. Ja tota... Okei, eli toi pysyy tossa koko ajan. Toi on nyt se sisäänpääsylippu. On muistaakseni ne vanhat... Joo, se muistaa sieltä vanhalta kortilta ne tehdyt käynnit. No mutta siis sanoisin, että loppujen lopuksi taas tässäkin hyvin onnistuttiin. Sen salasanan vaihtamisen myötä tuli vähän hässäkkää. Aina kun se salasana mennään päivittämään, se hyppää tänne museokortin nettisivulle. Siinä unohtui, että missä se sovellus oli, mutta sieltä kun se löytyi, ja vielä erikseen kirjauduttiin sinne sovellukseen niillä korjatuilla salasanalla, niin täällä olemme. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Saatiin uusi museokorttisovellus asennettua. Paljon pienemmällä tuskalla kuin viime kerralla.